No mitäs Tatu, sä oot ollut rakentamassa yhtiötä, jonka liikevaihto kasvoi 500 miljoonasta 200 miljoonaa. Ja nyt sä vedät omaa firmaa, joka on joutunut pivotoimaan useamman kerran. Niin kumpi on ollut kovempi koulu? Onko tää joku väännä vähän veistä haavassa? Lähdetään heti. Kovempi koulu. Kyllä mä sanoisin silti, että itse oman yrityksen vetäminen nollasta ykköseen on vaikeampi, vaikka hyppää siihen, että puoli miljoonaa vuodessa liikevaihtoa ja siitä kasvattaa silleen satoihin miljooniin, niin se on silti vaikeampaa saada jotain siitä Mm, nollasta siihen puoleen miljoonaan. Toki riippuu vähän mitä tekee. Et jos hyppää sellaiseen varmaan bisnekseen, jossa on olemassa oleva systeemi ja sä tiedät, että okei, mä perustan tähän nyt seuraavan kukkakaupan ja nämä nyt tekee ehkä break tai pientä voittoa, mutta tämä on aika varma bisnes. Mutta mm. sitten jos lähtee tekemään jotain ihan uutta ja uudenlaista, niin kyllä se on sitten nollasta ykköseen tuntuu haastavammalta. Ja ehkä siinä on se, että sä teet kaikkea itse ja vastaat kaikista itse. Kyllä, kyllä. Niin. Onko se tavallaan, että se joudut rakentamaan itse ne kaikki systeemit ihan scratchista, eikä ole tavallaan mitään, koska siinähänkin, jos on 500 000 jo vaihtoa, niin siinä on kuitenkin jo jotain systeemejä in place. Ja onko se sitten Mä en tavallaan sanoisi, joku momentumi, mikä siinä jo niin. kantaa, vai onko se niinku, mikä... No siis joo, mä sanoisin, että se ei ole noista systeemeistä, mutta ehkä momentumi on oikea sana ja kun sä rakennat jotain tuotetta ihan nollasta, niin se on ehkä enemmän pään sisäistä ja psykologista, mikä siinä on se vaikea juttu, enemmän kuin mitkään systeemit, että onko jotain systeemejä. Se on enemmän se epävarmuus siitä, että tekeekö mitään järkevää ja vaikka saakin positiivista signaalia ja saa vaikka myyntiä ja kaikkea, niin kyllä siellä takana on aina sellainen pieni, että olisiko mun kannattanut vaikka vaan mennä töihin, että tämä juttu näyttää lupaavalta, mutta sitten toisaalta taas mikä tässä on vaihtoehtoiskustannus, kun tekee tällaista.